Hypätään seuraavaan kohtaan, eli palkansaajat, ja lähdetään lisäämään ensimmäistä palkansaajaa. Palkansaajia voidaan luoda joko yksittäin tällä luo palkansaajapainikkeella tai tuoda useampi henkilö kerralla Excelillä. Ja tässä yhteydessä käytän nyt manuaalista luontia, mutta totta kai jos niitä palkansaajia on isompi määrä, niin kannattaa tuo Excel-tuonti tehdä. Eli tuossa Excelissä laitetaan tästä tuo pohja täytettäväksi, täytetään sinne vaaditut kohdat ja sitten samasta näkymästä imastaan tuo takaisinpäin ja tuodaan sillä massana noita henkilöitä. Mutta tosiaan nyt luon manuaalisesti tuon, eli annetaan tuonne ja henkilötunnus ja sitten tuolta alhaalta vihreällä lisää. Ja punaisella tähdellä merkityt kentät on vähintään pakollisia täyttää, mutta toki sinne saa enemmänkin tietoa antaa halutessaan. Puhelinnumero on meillä pakollinen tieto ja silloin sen voi ohittaa vaikka muutamalla nollalla, jos ei sitä puhelinnumeroa ole tiedossa tai ei halua sitä syöttää. Täällä toimipaikkalistauksessa tosiaan, jos yrityksellä on useampi toimipaikka, niin silloin perustaa ne sinne yrityksen alle. Niin tässä voi ottaa sitten kantaa siihen, että mihin toimipaikkaan tämä kyseinen henkilö kuuluu. Yrityshierarkia-oikeudet viittaa tuohon hyväksyntätasoon, eli sinne voidaan luoda eri hierarkiatasoja, minkä alle henkilö sitten ohjataan. Eli kuka hänen työaikaansa, matkalaskuja ja palkkojaan hyväksyy, niin tämä määrittää. Ja mulla ei ole tänne nyt yhtään tasoa luotu, niin se on aina oletuksena tuo yrityksen taso, mutta mikäli niitä tasoja luo, niin tulevat tähän valittaviksi. No sitten seuraavana on yrittäjäpalkkatoiminto, eli täältä voi sallia sen, että henkilö saa itselleen maksaa palkkaa ja tarkoittaa tuota NetVisorin etusivua, mistä yrittäjä voi itselleen siirtää rahaa ja ohjelma muodostaa siitä automaattisesti palkkalaskelman ja lähettää palkkatietoilmoituksen maksun yhteydessä. Eli tätä ei tarvitse silloin, jos palkan laskija laskee palkan ihan palkkojen puolella. Tämä on ainoastaan sitä pikamaksua varten. Palkanlaskennan tiedot aloitetaan sieltä palkkamallista, eli siellä nyt tulee nyt valittaviksi ne palkkamallit, mitä sinne on perustettu. Kohdistan tämän henkilön tuonne kuukausipalkkalaisiin. Palkansaajan numero olisi sitten ulkopuolista tuontia varten, eli jos toisesta järjestelmästä tuodaan NetVisoriin työaikatietoja, mitä tahansa, missä palkansaajaa tarvitsee tunnistaa, niin tunnistajana toimii joko numero tai henkilötunnus, niin tämä olisi sitten se numerokohta. Mikäli ei ole tuontia käytössä, mutta haluaa numeroita käyttää, niin mikään ei estä numeroimasta tähän itse jotain numeroa, mitä haluaa sitten seurannassa käyttää. No, veronumero ei ole pakollinen tieto, mutta sen voi tarvittaessa tuohon antaa. Seuraavana täällä on ennakon velkatili, eli mikäli maksaa palkka- ja matkaennakoita NetVisorin kautta suoraan, niin silloin käytetään tuota velkatiliä. Palkkalaskelman toimitustapa oletuksena on verkkopalkka, mutta sieltä löytyy myös paikallinen tulostus ja tulostuspalvelu. Teksti ennen, teksti jälkeen palkkalaskelmarivien, eli kiinteätä tekstiä, jos haluaa sinne palkkalaskelmalle muodostaa, niin onnistuu täältä. Sitten semmoinen kertaluonteinen selvitys onnistuu siellä palkkaa laskettaessa, jos sille on tarvetta. No sitten mikäli palkansaajalta täytyy palkasta napata ulosmittausta, niin laitetaan tuohon ulosottoon täppä. Ja se kysyy, että kuinka monta elatuksen varassa olevaa henkilöä, niin täytyy laskea auki siitä suojaosuudesta. Ja se tarkoittaa sitä, että vuodenvaihteessa suojaosuuksien päivittyessä niin ei tarvitse uutta suojaosuutta päivitellä mihinkään, vaan se automaattisesti tämän mukaan sitten huomioidaan siellä palkkalaskennassa. No sitten jos haluaa tuonne
tuon poikkeustiedon tuonne palkkatietoilmoitukselle, että ei ole vakuuttamisvelvollisuutta sotumaksun osalta, niin voi laittaa tuon täpän. Toki mikäli maksaa semmoisia tulolajeja, mistä ei sotua mene, niin ne huomioidaan sen tulolajin mukaan, tai mikäli henkilö on yli 68-vuotias, niin sama juttu, eli ikärasismi huomioidaan ja samoin tulolajiohjaukset siellä palkkalajien takana huomioidaan. Niitä ei ole syytä tässä laittaa. No sitten tämä kommenttikenttä on omia muistiinpanoja varten, eli tänne voi kirjoitella tekstejä, mitkä näkyy sitten siellä, kun laskee palkkaa. Esimerkiksi, että viime kuussa unohtui lounassetelit, nappaa tästä palkasta, niin näkyy sitten itselleen siellä, kun tekee. Ei tulostu mihinkään, eikä näy palkansaajalle, näkyy muille sitten, joilla on palkanlaskenta oikeudet ja siellä palkanlaskennassa tai tässä näkymässä pyörivät. No sitten täällä on vuosilomatiedot, eli voidaan asettaa täältä vuosilomalain mukainen kertymä, eli päiväkertymä, kuinka monta päivää henkilölle kertyy. Oletuksena löytyy tuo vuosilomalain mukainen kertymä vuoteen asti 2, sen jälkeen 2,5 päivää. Myöhemmässä vaiheessa tullaan tuonne lomien asetuksiin, niin voidaan siellä muuttaa noita tarvittaessa. Lomaprosentin sääntö, mikäli siinä käytettäisiin prosenttiperusteista lomalaskentatapaa, niin sitten asetettaisiin tuo lomaprosentti, ja lomaprosentti on 9 tai 11,5, eli tuo sääntö, mikä täältä löytyy, ja sama juttu, sitäkin voi muokata, tai niitä voi tehdä uusia sääntöjä sinne taustalle. En valitse tälle henkilölle nyt lomaprosenttia, kun tämä oli kuukausi palkkalainen. Lomalaskentatapa ei ole vielä valittavana, tulee tuossa käyttöönoton myöhemmässä vaiheessa, niin valitaan se sen jälkeen. Työssäoloehdosta löytyy 14 päivää, 35 tuntia tai ei-ehtoa, ja tämä on tärkeä huomioida, että tämä tarkoittaa, jos tähän valitsee 14 päivää, niin se tarkoittaa, että NetVisorin työn seurannasta tulee löytyä 14 päivälle työaikakirjaus. Ja mikäli ei löydy, niin henkilölle ei kerry lomaa siltä kuukaudelta, mille lomia ollaan laskettamassa. Eli tärkeää huomata, että mikäli se henkilö, tämä kuukausipalkkalainen, sen työaika ei millään tavalla löydy NetVisorista, niin käytetään tuota ei-ehtoa, koska ei voida tietää, että milloin hän on oikeasti ollut siellä töissä. Poikkeuksena tuntipalkkalaisilla tuo 35 tuntia, että toki maksetuista tunneista tiedetään, että kuinka monta tuntia he ovat palkkaa saaneet, niin voidaan sitä hyödyntää, mutta päivissä tämä huomio. Ajanhallinnan tiedot alta löytyy liukuman seuranta, eli mikäli tuo työaikaosio tulee käyttöön ja haluaa siellä liukumia seurata, niin tähän laitetaan silloin se liukuman seurannan aloituspäivä ja paljonko liukuma on seurannan alkaessa, niin lähtee tuosta sitten jatkamaan tuota liukumaseurantaa. No, tilityspisteiden alta löytyy palkansaajan vakuutuskäsittely ja henkilö täppääntyy automaattisesti kaikkiin vakuutuksiin ja käsitellään niin päin, että mikäli olisi esimerkiksi yrittäjä, niin käydään silloin nappaamassa nämä käsittelyt pois päältä, mutta muutoin niin antaa olla kuten onkin, eli tuo automaattinen käsittely ja tapaturma- ja ryhmähenkivakuutuksessa rastit. Automaattinen käsittely tarkoittaa sitä, että se haistelee sen iän ja muuttaa niitä prosentteja sitten sen mukaan. Ammattiliiton jäsenmaksu täällä on oletuksena nyt vain 1, eli tähän tulee tuossa myöhemmässä vaiheessa ne liitot, mihin mihin palkansaajan jäsenmaksua ulos maksetaan, ja tässä voi sitten valita sen liiton, että mihin tämä henkilö kuuluu. Palkansaajan lisätiedot on tulorekisterin täppätietoja, eli mikäli ehto täyttyy, niin raksia ruutuun, niin menee ilmoituksella tuo tieto eteenpäin. Velotettavat palvelut, siellä on valittavana palkat ja matkat, ja palkat tulee olla kytkettynä päälle, jotta henkilölle voidaan laskea palkka NetVisorissa. Ja kun palkat on kytkettynä päälle, ohjelmistosta muodostuu veloitus. Tarkoittaa sitä, että kun henkilö lopettaa, niin sen lisäksi, että merkitään sinne se päättymispäivä sille työsuhteelle, niin käydään nappaamassa tämä raksi pois päältä, niin velotus ohjelmiston osalta päättyy. Matkat, siinä kun on raksi, niin henkilö voi tehdä matkalaskun ja velotus tapahtuu siltä kuukaudelta, kun matkalasku sinne luodaan. Eli siinä mielessä poikkeava, että raksia voi pitää päällä koko ajan.
Koulutustietoja, vapaaehtoisia, mikäli haluaa sinne tallentaa, niin on mahdollista tuosta tallentaa. Ja sitten ensimmäisen työsuhteen tiedoissa tulee taas pakollisia kenttiä. Täällä on erikseen yhtäjaksoisen työsuhteen alkupäivä ja sitten on työsuhteen alkamispäivä. Ja tuo ylempi sitten siinä tapauksessa, mikäli olisi esimerkiksi monta peräkkäistä määräaikaista ja lomat laskettaisiin tämän ensimmäisen työsuhteen alkupäivän mukaan, niin käyttää sitä tässä. Mutta muuten tämä riittää, tämä missä on punainen tähti. Ammattinimike on tämä, mikä näkyy palkkalaskelmalla. Eli tulostuu sinne. Ja sitten ammattiluokka ei ole punaista tähteä, mutta pakollinen, jos henkilö kuuluu tapaturmavakuutukseen. Eli silloin se tähän määritellään. Ja näitä on täällä vinopino, pystyy lähteä tuohon kirjoittamaan ja sillä hakemaan. Pystyy myös asettamaan massana, jos siellä on paljon samoja. Ja tästä alaspäin tiedot on vapaaehtoisia, mutta mitä enemmän sinne tietoa antaa, sitä enemmän palkkatietoilmoituksella sitä lähtee eteenpäin. Eli tuonne noita työsuhteen tietoja, säännöllinen työaika, myös esimerkiksi että tuonne työaikakirjaukseen vaikuttava, eli esimerkiksi liukumaseuranta käyttää sitten tätä työaikaa, jos tämä poikkeaa sieltä ryhmän takana olevasta asetuksesta. Tämä ei lähde millään tavalla palkkaa osittamaan tai pienentämään, eikä myöskään tuo, eli ainoastaan näitä tietokenttiä täällä. Mikäli henkilöllä on autoetu, niin täältä löytyy autoetuauton käyttöönottovuosi, eli tämä määrittää sitten sen ikäryhmän sinne palkkatietoilmoitukselle, eli tärkeää tänne laittaa. Ja sitten täällä esimerkiksi määräaikaisissa voi tuon päättymispäivän määritellä etukäteen. Yes. Ja sitten vihreällä alhaalta luo uusi palkansaaja. Ja nyt meillä on Pauli palkansaaja luotu tänne. Ja nyt tämä sivu päättyy tuohon veloitettaviin palveluihin, missä hallinnoidaan sitä henkilön aktiivisuutta ja sitä veloitusta ohjelmiston osalta. Ja nuo tiedot, mitä tuonne koulutuksista ja työsuhteesta täytin, niin hyppäsi tänne omille välilehdilleen, missä jatkossa niitä voi muokata. Ja esimerkiksi työsuhteen päättyessä sitten asettaa tänne sitä päättymispäivää. Yes. Jatkossa uudet palkansaajat luodaan ylhäältä palkat ja uusi palkansaaja ja lähdetään samalla tavalla antamaan niitä pakollisia tietoja. Ja sitten täältä löytyy tämä tuo palkansaajia, mistä löytyy tämä Excel-pohja, mistä voi tuoda useamman henkilön kerralla.